Honkolalta tässä moro. Tänään ollaan täällä Lahden ravintola Tormen päkkärillä. Ja tänään mulla on uusi kitara tää keikalla mukana. Sain tämän itse asiassa ihan tässä nyt alkuviikosta. Tsekataan, että sieltä löytyy. Immeiset hyvät. Tämä on ESP LTD M7 HT Baritoni Black Metal. Meikäläisen uusi Baritoni 7 Black Metal sarjaa, 27 tumman skaala, leppä body, hipshotin talla, Seymour Duncanin Black Winter mikki ja Nectru rakenne, lukkovirit kaikki, Luminlate 24 nauhaa. Ja tää pääsee tänään nyt sitten ihan tosissaan testiin. Tämän kanssa mennään lavalle. Tämä on Fizz vireessä. Ja tällä louhitaan yli puolet kollektivistin keikasta. Tällainen mörkökepakko. Kiitos Musamaailma ja Joonatan tästä. Tää tulee erittäin kovaan käyttöön ja toivottavasti nyt myös paljon tätä pääsis käyttämään myöskin livenä. Niin olettaen, että näitä keikkoja tässä nyt sitten tulisi enemmänkin. Tämähän nyt on ensimmäinen keikkailta koko koronasonnan jälkeen, kun rajoitukset on poistunut. Tee siinä. Kiitos kun tsekkasit videon. Me nähdään ensi kerralla. Se on moro.